Birgitta Marjanen alkuerien viides ja hän juoksee radalla 4. Alkuerien perusteella nimenomaan Börö, se suosikki tähän kisaan. Aino Pulkkinen on nyt 60 tässä juossut ja 1.200 ja pikkuhiljaa virittää vauhtiaan kohti hallin pääkilpailu. Sitten Artemis Melina Anastasiou Kreikasta. Alkuerien 8. nopein, mutta oikeassa erässä juostuna. Jatkopaikka irtosi ja Ylme Vöörö tosiaan alkuerien nopein ja 2 nopeinta virolaista. Ja koko porukan nopeinta samasta maasta. Birgitta Marjanen tosiaan Porin yleisurheiluna nainen on alkuerien 5. nopein, mutta tässä on 16-vuotias Mia Öit Virosta, joka voitti oman eränsä ja oli alkuerissä 2. nopein 7.45 ajallaan. Hänen viereltään starttaa Justina Xoti. Alkuerien 3. nopein Unkarista 7.51 ajallaan ja hänen rinnallaan sitten oikean käden puolella urheilijasta katsottuna Paulina Paluc, puolalainen 7.52 ja alkuerien 4. nopein. Ja hänen vieressään Petra Häggqvist Helsingfors, Helsingin kisaveikot 7.59 Pulkkisen tapaan ajan perusteella loppukilpailu. Virolaisjuoksijat Vöörö ja Ott alkuerien perusteella ne 2 ykkössuosikkia, mutta ei huonoja ollut todella Xoti ja Paluckaan. Birgitta Marjaselle siinä mainio paikka päästä kovien kansainvälisten juoksijoiden väliin. Ei ongelmia lähdössä ja Öttin lähtö on kyllä mainio, mutta Vöörökin tulee erinomaisesti ja sitten sieltä radalta 3. Vöörö on kuitenkin tämän porukan ykkönen ja sitten sattuu siinä lopussa Mia Öitille jotakin jalkaansa. Hän tuli kyllä hyvin puolimatkaan ja sen yli, mutta ei enää sitten maaliin asti. Jotain tapahtuu naisten 60 metrin sileän loppukilpailussa nuorelle virolaiselle. Vöörön aika 7.33. Se on kova veto ja sillä komeasti tämän kisan voittoon, mutta sitten analysoidaan tarkemmin. Joo, vahva lähtö Vöörölle ja hän on lopulta ylivoimana tässä kilpailussa. Nuori 16-vuotias tulee erittäin hyviä ottamassa tuossa kakkospaikkaa, mutta sitten kyllä jalkaan tulee tuntemukset ja se homma oli siinä. Voi sentään, menee ihan klenkkailuksi. Tämä onneksi siellä ensiapu on nopeasti paikalla ja saadaan nuori virolainen saman tien hoitoon. 50 metriä menee todella hyvin, mutta sitten pitelee takareittään. Vöörö on kisan ykkönen, Xoti kakkonen, Paluc kolmonen. Kakkosen ja kolmosen aika molemmilla 7.46. Ja sitten Birgitta Marjanen henkilökohtaisella ennätyksellään 7.47. Kalevan kisojen nelonen on myöskin Tampere Indoor Meetingin naisten 60 metrin sileänä nelonen. Viitonen Aino Pulkkinen 7.49. Kauden paras hänelle tällä matkalla Petra Häggqvistille. Ennätys HKV-nainen 7.54 ja kisan 6. Öt tulee maaliin on 7. Lyö häviää sadasosan Petra Häggqvistille takareisivaivastaan huolimatta.